No niin. Tuli ostettua tuommoinen teroitussetti ja pitkään katsellut tuota ja tuommoinen se saattaisi joku päivä olla, mutta ei ole kyllä nähnyt sen arvoiseksi. Ja nyt kun se oli liki puoleen hintaan tuolla Alelaarissa koskematon paketti, niin päädyin hankkimaan ja tahtoo olla, että ei ilman laseja näe enää tuota terotella noita teriä sillä oikealla tavalla ja yleensä on menty sillä viisi, että kyllä ne teräväksi tulee ja on ne kyllä tullut teräväksi, mutta jos ei tuo vähän toista kymppiä maksanut terän terotuslaite tuota, niin ei se varmaan enää mikään huono ostos, kovin huono ostos voi olla. Veitsi setillä maksoi joskus 5 €. Tämmönen unboxaus. Käyttis. Ja totta kai kaikki amerikkalaiset lukkis. Tästä. No sen verran runtataan nyt, että katsotaan, että mikä mitenkin toimii. Elikkä täällä alimpana näkyy nämä parit, miten tämä poranterä terotellaan ja tuossa on sen asennustapa. Näitä ei kyllä varmaan hirveästi tarvitse lukia, mutta sen verran voi varmaan kahtua, että ymmärtää jotain. Täällä on sitten tuota näiden muiden kätoihin. Tää on niinku taltta ja puukko tuolta tuolleen noin. En maha teruotella. En usko, että tuon terävämmäksi tulee. Ja saksitkin on siellä. Fuck you. Ei mitään järkeä koko laitoksessa.